Hulluutta on olla keskellä ei mitään. Ei mitään. Tyhjyyttä täynnä. Maailmaa pitää katsella rohkein mielin. Aina on joku, joka tarvitsee sinua jossakin. Se pitää yllättäen pitää mielessä, varsinkin kun kulkee tuntemattomien kanssa ja katsoo heitä vähän niin kuin sivusilmällä, että kukahan tuokin oli. Mistähän tuo on tuttu? Ei ole tuttu juttu. Näin se kuulkaa kulkee. Ja näin se pitääkin kulkea. Elämässä on aina joku, joka odottaa jossakin. Ei, ja vaikkei odottaisikaan, niin onko sillä jotain merkitystä? Jokaisella on paikka, aika ja prosessi, jota hän tekee, niin mullakin. Ja perkele. Vai pitäisi sanoa tätä ääneen, enkä mä nyt haluaisikaan. Joo. Ihanaa. Helvetin ihanaa. Oliks meillä missä toi helvetti, mitä mä täällä teen? Ja miksi mä tänne menin, kun eihän mä tänne saa mennä? No pitää mennä tunne. Duplotek treher, ei kun trekker. Duplotek trekker. Trekker. Kyllä siellä vielä siives kun onnistut. Älä nyt vaivu sykkyyteen ja epätoivoa. Kyllä sä vielä osaat. Huomenna on kato uusi päivä, niin lausut sitä sitten. Ihanaa. Äärimmäisen motivoitu kokonaisuus, hyvin turvattu ja luotettava. En tiedä sitten, mitä tässä tapahtuu. Me joudutaan nyt kello vaihtamaan. Me käytettiin ton HTL:n kelloa, Holdin kelloa, mutta niin mä tiesin, että se menee epäsynkkaan. En mä uskaltanut sanoa siinä vaiheessa vielä, kun mä huomasin, että se järjestelmä kaatuu ihan perseille. No kyllä se ohjaa, ei siinä mitään, mutta kun siellä on semmoinen ongelma, että siellä tulee niin paljon muuttujia taajuuksia, että se, ei se kello toimi. Sehän kaatui sitten lopulta siihen. Sitten co-pilotti yritti mua fiksusti, sievästi neuvoa siinä, että pitää tehdä noin ja sitten mulla oli pakko puhaltaa pelipoikki. Ei jumalauta. Jos tällä prosessorilla ei ole omaa kelloa, niin tästä ei tule hevosen persettäkään. No sitten tullut. Sitten se viimeisellaan taipuu minulle siinä, että joo, kyllä me tää kello tarvitaan. Se tajus. Se ymmärtää, mutta siis co-pilotti ei pidä päästä tekemään ratkaisuja, semmoisia ratkaisuja, mitkä tietää, että on väärin. Sille on sanottava, että hei, tää ei nyt käy. No, nyt me joudutaan kirjoittamaan ne kaikki tiedostot uudestaan. Muuttamaan ne mitkä nyt on. Ohjaukset joudutaan muuttamaan ihan toisin, ne ränkättiin kaikki sinne HTLM:lle. Ja se HTLM-tiedosto oli niinku tavallaan se keskus, mistä ohjattiin se. Siinä vaiheessa, kun mä tajusin se eilen, niin mä ajattelin, että ei helvetti. Nyt mennään kyllä niin laitapolulla, että ei ole tosikaan, ja niin muuten mentiinkin. Siinähän kävi sitten sillä että nyt no aamusta saakka tehnyt tätä hommaa ja nyt huomaan, että kello alkaa lähennellä jo kohta 1:30 ja niin tässä on niinku sellaista se on kuule, kun lähtee tuntemattomien kanssa saunaan. Siinä voi tapahtua ihan mitä vaan. Siinä voi eksyä. Se on paha asia. Sitä ei anneta anteeksi. Eksyä ei koskaan saunassa saa. Ei omiin eikä vieraisiin. Se on pyhä paikka. Se on vähän niin kuin kappeli tai sitten tuommoinen
ja moskeja, missä niinku tavallaan ollaan niinku, se ollaan sievästi ja kauniisti ja ryhdissä. Ja pitää olla aina. No niin, rakkaat ystävät, minä taidon lopettaa tämän videon. Tää on nyt, paljonko tää on jauhanut? Paljonko me on kälättänyt tässä? Vähemmän 6 minuuttiakaan vielä. Helvetti, tämähän ahmii kuule YouTubeen ihan mielellään. Mut minä jatkan prosessia ja nyt minä yritän saada tän homman tästä vähän kääntymään. Niin katsotaan, mitä tapahtuu. Mut nyt minä lopetan.